Kauniina syyskuun päivänä on ilo toivottaa tosissaan sinut, joka täällä istut, lämpimästi tervetulleeksi ja myös sinut, joka sitten YouTuben kautta katselet myöhemmin tätä meidän ehtoollisjuhlaamme. Olen Annukka Suompää, johtelen tätä tilaisuutta ja pastori Tommi Suompää puhuu ja musiikissa on tänään soileja Kari Salminen. Pyhäkoulua pitää meille Silja Peuraniemiä. Taivaisa, siunatko oikein tuon lasten hetken tuolla? Ehkä pidemmittä puheitta rukoillaan. Ja kiitetään siitä, että me saadaan Suomessa tuota mediamissio, olla osana mediamissioa ja rukoillaan, että myös meidän Harjavallan tavoittaa ihmiset evankeliumilla tämä mediamissio. Ja niin kuin Raamattu sanoo, tavoitelkaa sen kaupungin parasta, johon Jumala on teidät asettanut. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan tänään olla täällä. Sinä olet Pyhän Henkesi kautta läsnä. Kiitos Jeesus, että kaikki ne lupaukset, joita Raamatussa on, ne on tänään tässä, aivan meidän käden ulottuvilla. Kiitos Jeesus, että me saadaan sinun kanssasi viettää tätä ehtoollisjuhlaa, pyhää juhlaa, jossa Jeesus Kristus sinä itse olet läsnä. Herra, kiitos siitä, että me saadaan rukoilla, että tämä kaupunki, meidän Harjavaltamme valloitetaan evankeliumilla. Anna meille itse kullekin alttiit kädet, jalat, sydän, jotta saadaan tavoittaa jokainen henkilö tässä kaupungissa, meidän maassamme. Siunaa omaisuus kansaasi Israelia ja ystävyysseurakuntaamme siellä. Siunaa Pakistanin kansaa, johon seurakunnastamme veli lähtee sitten maanantaina kaverinsa kanssa. Herra, kiitos siitä, että me saadaan julistaa evankeliumia aina maailman ääriin saakka. Jeesus, jää siunaamaan tämä yhdessäolomme ja tämä suuri juhlamme. Nimessäsi, aamen. Lauletaan sitten yhdessä hengellisistä laulukirjoista. Numero 134. Ja Soile ja Kari tulee tähän musiikkiin palveleen. Ja sitten Soile ja Kari laulaa vielä toisenkin laulu. Ja Johannes Holmi ilmeisesti tulee esilaulamaan. 134 yhteislaulu ja sen jälkeen Soile ja Kari tulee vielä laulamaan. Nyt vielä voimassa, nyt vielä voimassa, on hengen liekki tuli helluntain. Nyt vielä
Kiitos Soile ja Kari, oli ihana laulu ja oli hieno myös laulaa yhdessä. Vähän katto natisi, mutta mitä se haittaa. Herra pitää huolta, kun Pyhän Hengen voimasta katot natisee, niin se ei tee huonoa jälkeä. Uskon näin. Ei ole mitään sovittu Soile ja Karin kanssa, mitä he laulaa, mutta nämä sanat on sulla Jeesus kaikki valtaa. Ne jotenkin ne niin kuin virittää siihen, mitä mulla oli yksi raamatun jae voimakkaasti mun sydämellä. Se hebrealaiskirja 13.1. Usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Varmuus siitä, mikä ei vielä näy. Sain niin rohkaisevan viestin eilen illalla. Ja Jeesuksen kunniaksi haluan vähän jotain siitä kertoa lyhyesti, en koko tarinaa, mutta sain luvan henkilöltä, joka minulle kiitosaiheensa välitti, niin sanoa. Mä oon rukoillut toisella paikkakunnalla asuvan ihanan uskon sisareni kanssa, että hän selviäisi talven polttopuista ja lämmityksestä talossaan. Hänellä on taloudellisesti vaikea tilanne. Ja eilen tuli viesti, miten sellainen henkilö, että hän ei vielä tiedä, onko edes Jeesuksen seuraaja,
oli halunnut maksaa koko hänen talven polttopuunsa. Näin ihmeellisesti Jeesus vastaa, ja kun rukoilin tuon ystävän kanssa tätä asiaa, niin mä tiedän, että Jeesuksen usko laskeutui minuun. Mä niin kuin tiesin rukoillessani, että Jeesus vastaa tähän kyllä. Mä vain tiesin sen. Tiedät itsekin joskus, kun Jeesus antaa uskon, se on ihmeellistä. Jeesus antaa mulle joskus runoja. Koen, että minä en tee runoja, vaan minä saan runoja. Ja tähän aiheeseen liittyen 2 päivää sitten syntyi tämä. Kun luotan, tiedän, että Jumalalla on hallinnassaan minulta salattu. Hän osaa ajan, paikan, parkkeerausruudun. Oikealla hetkellä pysäyttää ja käynnistää, hiljentää ja vauhdittaa. Katselen kyydissä avoimesta ikkunasta Isän käden jälkeä taivaassa ja maan päällä. Muuttumattomassa kuosissa Jumalan päällä. Levon maita kulkien, rakastuneena raittiiseen, Jumalan varmuuteen matkavarusteissani. Hyppään rallatellen täyteen mittaani Isän sylistä, luottaen, hänessä eläen, mahdotonta ei ole. Meillä on kaikkivaltias Jumala. Ja mä oon rukoillut tämän tilaisuuden puolesta. Ja mä oon rukoillut, että Jumalan kaikkivaltius saa olla läsnä. Ja kun rukoilin tämän tilaisuuden puolesta hyvin voimakkaasti eilen illalla ja tänä aamulla, mulle tuli sisälle sellainen olo, että Jeesus haluaa jonkun keuhkot, aivan kuin vapauttaa jostakin, mikä on tukkeessa. Jeesus on täällä. Ja Jeesus haluaa rohkaista jotakin ystävää, jonka sä olet saanut Jumalalta varmuuden johonkin asiaan. Sä oot ottanut yhden askeleen, mutta nyt on tullut epävarmuus, kuuluuko sun jatkaa, mennä eteenpäin jossakin asiassa. Minä en tiedä asiaasi, enkä tiedä kenelle tämä on, mutta joku teistä on tämmöisen tilanteen edessä, näin kokisin. Niin ole rohkea jatkamaan. Jeesus on asiassa takana ja sinä tiedät sen. Älä anna epäuskolle sijaa. Asia on Jumalan mielen mukainen. Me saadaan kuulla vielä Soile ja Karin kaunista laulua tässä yksi. Ja sitten seurakuntamme pastori, mun rakas aviomieheni Tommi Suompää, tulee puhumaan meille sen jälkeen. Olkaa hyvä Soile ja Kari. Ei oo ketään sun
Jumalan armoa ja rauhaa, ystävät, niin täällä salissa kuin ystävä, joka katsot sitten myöhemmin tätä YouTuben kautta. Jos lähdemme tavoittelemaan hiihtäen etelänapaa ja sinne pääsyä, niin meidän kannattaa ottaa perusteellisesti selvää, millaisilla hikilaudoilla ja varusteilla sinne kannattaa lähteä. Äärimmäisen karuissa ja jäätävissä olosuhteissa oikeiden ja toimivien varusteiden merkitys on mittaamaton. Väärillä varusteilla etelänavalla touhuaminen voisi muodostua jopa perin kohtalokkaaksi. Hengellistä elämääkin varten tarvitaan oikea ja toimiva varustus. Meidän on enemmän kuin tärkeää olla kartalla, millaisilla varusteilla me olemme liikenteessä näinä hyvin epävakaina aikoina. Ensimmäisessä osassa oikeat ja toimivat varusteet opetussarjaa me käsittelimme Jumalan sanaa, Raamattua, toisessa osassa rukousta, kolmannessa osassa puhdasta sydäntä, neljännessä osassa halua palvella Herraamme, viidennessä osassa seurakuntayhteyttä. Tänään tässä kuudennessa osassa katselemme, kuinka jokaisen kristityn tulisi varustautua hengelliseen sodan käyntiin tiedostamalla oikean vihollisen, pukeutumalla Jumalan meille tarjoamaan koko taisteluvarustukseen, ymmärtämällä rukouksen merkityksen tässä varustautumisessa ja sodan käynnissä sekä turvautumalla Jumalan voimaan. Luetaan nyt Efesolaiskirjeestä 6. luvusta jakeesta 10 jakeeseen 18. Paavalin kirja Efesolaisille 6. luku jakeesta 10 jakeeseen 18. Lopuksi, vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevässä voimassaan. Pukekaa yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, voidaksenne kestää paholaisen juonet. Emmehän me taistele verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia ja henkivaltoja vastaan. Tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtiaita ja taivaan avaruuden pahoja henkiolentoja vastaan. Ottakaa sen tähden yllenne Jumalan koko taisteluvarustus niin, että voitte pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettynä, pukeutuneena vanhurskauden haarniskaan, ja olkoon kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumia kohtaan. Ottakaa kaikessa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ottakaa myös pelastuksen kypärä ja hengenmiekka, joka on Jumalan sana. Tehkää tämä kaikki alituisessa rukouksessa ja anomisessa rukoillen joka hetki hengessä. Sen vuoksi valvokaa kaikessa kestävinä ja rukoilkaa kaikkien pyhien puolesta. Jokaisen kristityn tulisi varustautua hengelliseen sodankäytiin tiedostamalla oikea vihollinen. Efesolaiskirja siellä 6. luku ja 12. Siellähän oli kirjoitettuna näin. Emmehän me taistele verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia ja henkivaltoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltiaita ja taivaan avaruuden pahoja henkiolentoja vastaan. Meillä on vastassa hyvin organisoitu, järjestäytynyt ja voimakas armeija. Hallitukset, henkivallat, pimeydessä hallitsevat maailmanvaltiat ja taivaan avaruuden pahuuden henkiolennot. Sana elämään kommentaariraamatussa on kirjoitettu sen, kommentaariosassa, että pahat henget eivät ole vain mielikuvituksen tuotetta, vaan todellisia. Sota on siis todellista. Ja
Me joudumme tähän taisteluun mukaan. Vihollisemme on todellinen. John R.V. Stott kirjoittaa henkivalloista näin. Niillä ei ole moraalisia periaatteita, ei kunniantuntoa eikä korkeampia tunteita. Ne eivät tunnusta Geneven rauhansopimusta rajoittaakseen sota-aseistustaan. Ne ovat äärimmäisen häikäilemättömiä ja julmia ilkeiden suunnitelmiensa tavoittelussa. No, meidän uskovien ei kuitenkaan tarvitse hätääntyä, jos vilpittömästi me kerran kun turvaamme Jeesukseen. Amen. Halleluja. Jeesus on jo voittanut ja kukistanut kaikki vallat ja voimat Golgatan sen keskimmäisellä ristillä. Halleluja. Tästä me saadaan riemuita. Meidän tehtävämme onkin julistaa ristin voittoa kaikkialle. Saamme luottaa siis Jeesus-nimen voimaan. Nämä vallat ja voimat, ne tutisee, kun Jeesus-nimi mainitaan. Eli Jeesuksen nimessä näiden valtojen ja voimien on väistettävä. Suset Hattik kertoi joskus opetustilanteessa, muistaakseni Seinäjoella. Hän meni tämmöiseen noitien pesään. Ja hän sanoi, että nyt teidän pomo, että yksi vastaan yksi. Ja pomo tuli. Ja Jeesus nimi voittaa nämä vallat ja pimeydet. 27 tuli usko tuosta noitien pesästä. Eli kyllä meillä on sellainen Jeesus, että voidaan olla turvallisilla mielin, kun käsittelemme näitäkin alueita, mitkä Raamatun mukaan kuitenkin ne on todellisia asioita. No miksi jokaisen kristityn pitäisi varustautua tiedostamalla oikean vihollisen? Tekstissä luki, että meillä ei ole taistelun lihaa ja verta vastaan. Meillä kaikilla, ihan jokaisella, minullakin. On suuri vaara, että taistelu kohdistuu väärään kohteeseen. Meidän tulisi taistella kaikkia pimeyttä vastaan, eikä niinkään taistella toisia ihmisiä vastaan. Koen sanoa jollekin ystävälle, että se, että olet taistellut väärää kohdetta vastaan, on tuottanut sinulle paljon harmeja. Ja riistänyt monet siunaukset elämäsi yltä. Vielä ei ole myöhäistä herätä ja tehdä parannusta asian suhteen. Huuda avuksesi Herraa, jonka avulla asiat voivat korjaantua. Ja saat oikean kuvan vihollisesta, jota vastaan meidän tulisi taistella. Henkivallat toimivat pimeydessä. Ne toimivat siis salassa. Ne eivät tahdo paljastaa itseään. Niitä ei yhtään huoleta, näitä pimeyden joukkoja, se, että uskotko sinä niiden olemassaoloon vai et. Ne ei ole yhtään siitä huolissa. Ne on oikeastaan ihan tyytyväisiä, jos me kuvitellaan, että täällä ei ole mitään taistelua ja sotaa käynnissä lainkaan. Ne on ihan tyytyväisiä. Henkivallat eivät tule siis aamulla ilmoittautumaan meille ja kertomaan, mitäs heillä tänään on mielessä meidän päämenoksemme. Ja jos joku alkaa kertomaan saaneensa selvästi Raamatun vastaista ohjausta joltakin enkelioppaalta, niin hälytyskellojen olisi syytä alkaa silloin soittamaan. Galatalaiskirja. Paavalin kirja Galatalaisille, ensimmäinen luku jae 8. Galatalaiskirje, ensimmäinen luku jae 8. Mutta jos joku meistä tai vaikka enkeli taivaasta julistaisi teille evankeliumia, joka on vastoin sitä, minkä me olemme teille julistaneet, hän olkoon kirottu. Nämä on vakavia asioita. Mutta meidän jokaisen on oltava varuillamme, ettemme joudu sielun vihollisemme eksyttämiksi taistelemalla sisariamme ja veljiämme vastaan. Jos meillä on paljon negatiivisia ajatuksia lähimmäisestämme,
niin meidän on syytä herätä, että kaikki ei nyt ole kunnossa. Jos jokin asia ärsyttää meitä lähimmäisimmissämme, niin rukoilkaamme Herralta voimaa siunata tuota ystävää. Ja sitä, että Jumalan tahto saisi tapahtua omassa elämässämme tai sen ystävänkin elämässä, joka meitä nyt vähän ärsyttää. Ensimmäinen Pietarin kirje, 3. luku, jakeet 8 ja 9. Ensimmäinen Pietarin kirje, 3. luku, jakeet 8 ja 9. Lopuksi olkaa kaikki yksimielisiä ja myötätuntoisia, osoittakaa veljesrakkautta, olkaa hyvä sydämisiä ja nöyriä. Älkää kostako pahaa pahalla, älkää herjausta herjauksella. Päinvastoin siunatkaa, sillä siihen teidät on kutsututkin, että perisitte siunauksen. Nämä on tärkeitä alueita. Tätä sanakohtaa on hyvä tankata oikein omaan sydämeen ja mieleen. Koska me tulemme jokainen haastetuksi. Me tulemme haastetuksi. Ei se ole aina helppoa, eikä yksinkertaista. Tulee tilanteita, joissa meitä haastetaan. Miten me reagoimme, kun meitä vastaan syytetään, meitä panetellaan tai jotakin vastaavaa tulee. Pyrkikää vapautumaan Jumalan voimaan anoen kaikesta vihamielisyydestämme, jota ehkä tunnemme jotakin ihmistä kohtaan. Tilanteet siis eivät aina ole yksinkertaisia ja helppoja, vaan voivat olla äärimmäisen vaikeita ja ongelmallisia. Meidän on kuitenkin tärkeää muistaa, että vihaamalla ja katkeroitumalla me tuhoamme ennen kaikkea itseämme. Ei suostuta tappioon. On tärkeää, että käymme taisteluun ja taistelemaan yhteisessä rintamassa yhteistä vihollista vastaan, tukien ja rohkaisten toisiamme. On tärkeää, että meillä ollaan niin kuin yhdessä rivissä taistelussa. Sitten jokaisen kristityn tulisi varustautua hengelliseen sodankäytiin pukeutumalla Jumalan koko taisteluvarustukseen. Meillähän luettiin tässä edellä Efesolaiskirjeen 6. luvun jakeesta 11 ja jakeesta 13-17. Ja sen vielä kertaukseksi luen nyt. Pukekaa yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, voidaksenne kestää paholaisen juonet. Ottakaa sen tähden yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, niin että voitte pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettynä, pukeutuneena vanhurskauden haarniskaan ja olkoon kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumia kohtaan. Ottakaa kaikessa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ottakaa myös pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Tässä Raamatun kohdassa meitä kehotetaan ottamaan päälle Jumalan koko taisteluvarustus. Koko taisteluvarustus. Kaikki varusteet tarvitaan. Yhtään sellaista varustetta tässä ei ole, joka olisi niin kuin jotenkin, että no, enpä taida tarvita. Uskon, että meillä on hänen ominaan koko taisteluvarustus käytettävissämme ristintyön tähden. Se on valtava lahja. Toinen asia onkin sitten se, että hyljeksimmekö ja pidämmekö tarpeettomina omalla kohdallamme varustuksen jotakin osaa. Meitä kehotetaan ottamaan ja pukemaan päällemme tämä koko varustus, ja se on siis käytettävissämme joka hetki. Tässä varustuksessa on 6 osaa. Ensimmäinen on totuuden vyö. Totuudella on koossa pitävä ja varjeleva vaikutus. Painonnostajat tietävät, että jos heiltä vietäisiin heidän leveät tukea antavat vyöt, kun nostetaan äärimmäisen isoja painoja, niin todellisia ongelmia selän kanssa alkaisi varmasti muodostumaan ja syntymään. Ei pidetä halpana totuutta, vaan pyritään toimimaan sen mukaan. Vaari kysyi pojan pojaltaan, kuinkas vanha sinä nyt oletkaan? Mä oon vaikka kuinka vanha, sanoo poika.
kotona 11, diskossa 16 ja pussissa 7. Ilman elämän käyttöohjeita meistä ihmisistä tulee aika epämääräisiä vaeltajia, eikö totta? Raamatusta avautuva totuus, se on meidän turvamme. Se on meidän turvamme. Harhaopit ja valheet sen sijaan, ne aina rikkovat ja tuhoavat elämää. Totuus johtaa todelliseen elämään ja iloon. Harhaopit ja valheet sen sijaan johtavat lopulta vain kärsimyksiin. Esim. Jehovan todistajat, mormonit, kieroutunut seksuaalisuus ynnä muut sitovat ihmisen valheen vyöllä. Vain totuus tekee meidät vapaaksi. Sitten katsellaan vanhurskauden haarniskaa. Tämä vanhurskauden haarniska, siinähän puhutaan Kristuksen vanhurskaudesta. Siis hänen puhtautensa, pyhyytensä, oikeudenmukaisuutensa luetaan meidän hyväksemme. Vanhurskauttamisessa meidät syylliset, me olemme kaikki syntiä tehneet, meidät syylliset julistetaan syyttömiksi. Turvautumalla vanhurskauden haarniskaan kykenemme puolustautumaan syyttäjän hyökkäyksiltä. Eli tämä on kaikki todella ristintyöllä ansaittua, Jeesuksen ansaitsemaa, että meillä voi olla vanhurskauden haarniska. Mutta kun Jeesus on sen ansainnut ja tarjoaa sitä meille, niin ollaan kiitollisia. Valtavaa. Eli vanhurskauden haarniska on ainoa haarniska, joka ei tee kankeaksi ja hitaaksi, vaan päinvastoin vapaaksi. Oma vanhurskauden haarniska sitä vastoin, se on raskas kannettava. Oma vanhurskaus on Kristuksen tarjoaman vanhurskauden halveksimista ja halpana pitämistä. Oma vanhurskauden haarniska ei koskaan kestä vihollisen syytöksissä ja hyökkäyksissä. Sitten katsellaan alttiuden kenkiä. Alttiuden kengät tarvitaan rauhan evankeliumin eteenpäin viemiseksi. Uusi testamentti selityksin Novum, siellä on kirjoitettuna. Alttius on valmiutta ja halukkuutta. Tätä ei meidän turmeltuneessa ihmisluonnossa ole itsestään. Että älä ihmettele, jos ei sinusta löydy sitä itsestään. Sitä on hyvä pyytää. Onnellinen se mies, nainen, poika tai tyttö, joka on saanut alttiuden evankeliumin julistamiseen. Olet etuoikeutettu. Se on suuri etuoikeus, jos sinulla on alttius julistaa rauhan evankeliumia. Muista kiittää siitä taivaallista isääsi ja pyydä, että saisit säilyttää tämän alttiuden läpi elämäsi. Niin, huoma. Meidät kaikki on kutsuttu välittämään ilosanomaa Jumalan rakkaudesta tavalla tai toisella. Ja jos on nyt vähän pelottaa se keskustelun avaaminen ystävien kanssa tällä evankeliumin asialla, niin nyt meille tarjotaan aika hyvää mahdollisuutta ja luontevaa mahdollisuutta tämän mission yhteydessä. Siellä kun on postilaatikoissa lukee, että ei ilmaisjakelu. Se tarkoittaa sitä, että sinne missiokirja ei kolahda siihen laatikkoon. Mutta me näemme naapureiden postilaatikot. Ahaa, täällä lukee kielto, ilmaisjakelukielto. Ja toki sä et voi mennä laittamaan sitä nyt sitten itse sitä laatikkoon, sitä, vaan niin kuin pudottaa sinne postilaatikkoon sitä kirjaa. Me todennäköisesti saamme, olen ymmärtänyt näin, myös seurakuntaan kirjoja, joita voimme sitten välittää. Mutta kun sä kysyt tältä naapurilta, että hei, lähes kaikki Suomessa on saanut tämän kirjan, mutta kun sulla lukee toi ilmaisjakelukielto, niin sä et varmaan ole tätä saanut. Että voinko mä antaa sulle tämän kirjan? Ja siinä voi avautua mahdollisuus luontevasti myös hengellisiin asioihin. Eli
tehkääpä pikkusen tarkkailua niiden naapureiden postilaatikoihin, että onko siellä niitä kieltoja. Ja nyt olisi todella niin kuin hyvä hetki. Ja mä uskon, että nekin naapurit, jotka siis kirjaa ei tule saamaan jakelun kautta, niin ne on aika uteliaita. Että mitä täällä tapahtuu tässä maassa? Joka paikassa puhutaan tästä ja mulla ei tämmöistä kirjaa nyt ole. Ja uskon, että aika moni haluaisi tietää, mistä on kyse tuossa kirjassa. Mitä se sisältää? Että nyt sinäkin, joka et usein uskalla ajatellakaan sitä, että sanoisit jotain Herrasta ja kuninkaasta Jeesuksesta ääneen. Niin tämä antaa semmoisen helpon lähestymis, luontevan evankeliumistavan nyt sinulle, että käytetään tämä mahdollisuus hyväksemme. Aktiivisuus ilosanoman välittämisessä varjelisi meidät myös monelta tappiolta ja tuskalta. Näin uskon, kun olemme aktiivisia ilosanoman välittämisessä. Sitten uskon kilpi. Seuraava varustuksen osa. Usko Jeesukseen on varustuksemme kilpi. Mellakapoliisit ovat perin onnellisia siellä suojakilpiensä olemassa olosta, kun heidän pitää lähteä taltuttamaan kiviä ja pulloja heittäviä mielenosoittajia. Siellä tiedetään, mitä on kilpi, millainen suojakilpi, että semmoisen olemassaolo varmasti on todella tärkeää noissa hetkissä. Usko on meidän suojamme vihollisemme houkutellessa meitä erilaisiin kiusauksiin. Palavat nuolet kuvaavat kiusauksia. Ottakaa kaikessa uskon kilpi, jotta voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ja siellä on sana kaikki. Eli me voidaan todella tällä varustuksella olla voittajana Kristuksessa. Ihminen, joka ei usko Jeesukseen Herranaan, on usein suorastaan altis tottelemaan ja toteuttamaan sielunvihollisen esille tarjoamia kieroutumia. Miten on meidän laitamme? Ei suostuta enää huijattaviksi. Meillä on aihetta kiittää, että me olemme saaneet tulla sisäpuolelle pelastukseen uskomalla Jeesukseen. Mitä usko sitten oikeastaan on? Se on luottamista ja turvaamista. Siihen sisältyy myös kuuliaisuus Jumalan tahdolle elämämme eri vaiheissa. Koska se on meille parasta, kun vaan voidaan olla siellä roikkua Jeesuksen helmassa. Ja pyrkiä kuulemaan, toimimaan sen mukaan, mitä Jumala haluaa meidän elämäämme antaa. Tämän saman uskon kautta me voimme voittaa todella kiusauksissa. Kun hän sanoi jollekin ystävälle, että tulet näkemään pian yllättävän käänteen taisteluissasi sinua kiusaavan asian suhteen, Herramme antaa sinulle avaimet vapauteen. Sitten mennään seuraavaan varustukseen osaan, pelastuksen kypärä. Aidon kristityn osa on pelastua varmasta tuhosta. Malla, Ulla ja joku heidän ystävänsä Miehikkälästä olivat joskus nuoruutensa menneinä päivinä mopovilemassa. Malla tippui kyydistä ja takana tuleva ystävä ajoi kypärän päältä. Ilman kypärää siinä rytäkässä olisi käynyt todella huonosti. Jos ihminen ei ota elässään vastaan pelastusta Kristuksessa, niin seuraukset ovat järkyttävät ja ikuiset. Tätä me emme voi tehdä tyhjäksi hautajaisten jälkeen. Jos et ole vielä uskossa, niin pyydä rukouksen kautta, että Jeesus antaisi sinulle syntisi anteeksi ja että hän tulisi elämäsi Herraksi, niin sen seuraukset ovat siis sitä vastoin perin upeat. Roomalaiskirjassa luku 8 jae 1 on kirjoitettu. Roomalaiskirja luku 8 jae 1. Nyt ei siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa.
Halleluja. Kristuksen omilla on suuri päämäärä ja toivo. Odotamme lopullista pelastumista tästä vajavaisuuden ja kuoleman maailmasta. Me voimme kestää tämän maailman ahdistukset paremmin. Ei se helppoa ole, mutta paremmin. Kun muistamme, että omistamme pelastuksen kypärän ja toivon paremmasta. Sitten viimeisenä osana on hengen miekka tässä varustekokoelmassamme. Tämä Jumalan sana Raamattu on varustuksemme ainoa hyökkäysase. Sen käytöstä olemme riippuvaisia pyhästä hengestä. Ilman pyhää henkeä me käyttäisimme tätä asetta aivan takuu varmasti väärin. Ottaisimme vastaan vain ne Raamatun kohdat, jotka meitä miellyttävät, ja käyttäisimme Raamattua lyömäaseena toisiamme vastaan. Jäi puhuttelemaan, olin isokirjaopiston kuorossa aikana, kun olin siellä opiskelemassa, niin isokirjaopiston kuoro oli jossakin esiintymässä, ja sitten sanoin yhdelle Juhalle, että antaisitko minun miekkani? Minulla on Raamattu siellä jossain pari penkkiä eteenpäin. Juha sanoi, ei se sun miekka, se on hengen miekka. No totta. Eli nimensä mukaan se on ennen kaikkea hengen miekka. Mikään ase ei ole taivaan ja maan päällä niin voimallinen kuin Jumalan sana ja sen kautta välittyvä Jumalan rakkaus. Ydinaseetkin ovat ihan leluja tämän rinnalla. Siksi meidän vastustajammekin, vihollisemmekin pelkää, kun sitä oikein käytetään. Turvaudu ja etsi rohkaisua elämääsi Raamatun sivuilta. Et taku varmasti tule pettymään, jos olet hellittämätön päivittäisten vitamiinien saamisessa. Lue sanaa. Miksi jokaisen kristityn tulisi varustautua hengelliseen sodankäyntiin Jumalan koko taisteluvarustukseen pukeutuneen? Siitä katsellaan nyt jotain. Ensinnäkin, voidaksemme kestää vihollisen kavalat juonet? Meillähän sanottiin jakessa 11. Pukekaa yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, voidaksenne kestää paholaisen juonet. Meistä jokainen joutuu niiden kohteeksi, joten varustautuminen on kirjaimellisesti viisautta. Sitten, voidaksemme pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuamme voisimme pysyä pystyssä. Meillähän sanottiin jakessa 13. Ottakaa sen tähden yllenne Jumalan koko taisteluvarustus niin, että voitte pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Meidän on hyvä varautua myös päiviin, jotka eivät meitä miellytä. Meidän tehtävä ei kuitenkaan olla jäädä odottelemaan, koska ne kiusaukset ja ongelmat tulevat, vaan hyökkäys on paras puolustus. Jaakobin kirjeessä luvussa 4 jakeessa 7 meille on kirjoitettu. Jaakobin kirje 4. luku ja 7. Olkaa siis Jumalalle alamaisia, mutta vastustakaa paholaista, niin hän pakenee luotanne. Sitten. Miksi jokaisen kristityn tulisi varustautua hengelliseen sodankäyntiin Jumalan koko taisteluvarustukseen pukeutuneena? Seuraava kohta on, voidaksemme sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Eli todella niin kuin jo sanoin, kaikki. Vastustajamme toimii järjestelmällisesti meidän tuhoamiseksemme. Ilman Jumalalta tulevaa suojavarustusta me oltaisiin kyllä hukassa. Miten sinä suhtaudut tähän Jumalalta saatavaan koko sotataisteluvarustukseen? Onko se sinulle tärkeä tänä päivänä? Arvosta ja kiitä Jumalaa tästä valtavasta taisteluvarustuksesta. Jeesus tiesi, että me tarvitsemme tällaisen varustuksen. Ja se on varattuna meille. Meidät on todella varustettu hyvin. Sitten, jokaisen kristityn tulisi varustautua hengelliseen sodankäyntiin ymmärtämällä rukouksen merkityksen tässä varustautumisessa ja sodankäynnissä.
Siellä Efesolaiskirjeen 6. luku jae 18 on kirjoitettu. Tehkää tämä kaikki alituisessa rukouksessa ja anomisessa rukoillen joka hetki hengessä. Sen vuoksi valvokaa kaikessa kestävinä ja rukoilkaa kaikkien pyhien puolesta. Siellä Novum, Uusi testamentti, selityksin on kirjoitettu. Hengessä rukoileminen merkitsee Pyhän Hengen alaisuudessa olemista ja hänen apunsa vastaanottamista. Anna Pyhän Hengen johtaa elämääsi ja hän antaa sinulle apua. Hän antaa sinulle apua. Ilman Pyhää Henkeä rukouselämänkin hoitaminen olisi toivotonta ja suorastaan tylsää. Ei meille ole tarkoitettu, että meidän rukouselämä on tylsää. Aamen. Halleluja. Ei todellakaan Jumala ole tarkoittanut, että meidän rukouselämämme olisi tylsää. Hengessä rukoilemiseen liittyen haluan muistuttaa meitä kaikkia myös siitä, että jos olemme saaneet kielellä rukoilemisen armolahja, niin käytetään sitä ahkerasti. Se on äärettömän tärkeä lahja. Ei hävetä eikä halveksita sitä. Jumala ei jaa mitään turhaa ja tarpeetonta omilleen. Toki kaikki muutkin armolahjat ovat enemmän kuin tervetulleita hengellisen sodankäynnin rintamalla. No, miksi jokaisen kristityn pitäisi varustautua hengelliseen sodankäyntiin rukoilemalla? Rukous on avain voittoihin. Jos haluat elää tappiossa, sen seurauksena sinä et ole kiinnostunut myöskään rukouksista. Se vaan niin kuin hiipuu. Se alkaa tuntua, että en mä jaksa rukoilla. Ei sitä ole mitään hyötyä. Kun sä alat elää tappioissa, niin tämä tulee heti. Se tulee heti siihen kylkeen. En mä jaksa rukoilla. Rukoilu on luoja. Me kaikki tarvitsemme rukoustukea. Jokainen meistä, minäkin, me tarvitsemme kaikki rukoustukea. Rukous on kuin puskutraktori, joka raivaa kaiken tarpeettoman pois elämästämme ja lähimmäistemme elämästä, kun rukoilemme heidän puolestaan. Jumalan koko taisteluvarustuksen vastaanottaminenkin, kun tulimme uskoon, tapahtui rukouksen kautta, samoin kuin sen ylläpito. Meitä kehoitetaan rukoilemaan alituisesti. Tämä ei tarkoita, että me voisi tehdä mitään muuta kuin rukoilla. Mutta jos rukoilemme maks 10 minuuttia viikossa, niin voisi olla hyvä pysähtyä miettimään, että onko tilanne ok vai ei. Vaikka me emme siis voi rukoilla keskittyneesti joka hetki, niin voimme kuitenkin rukoilla pitkin päivää, kun siihen tarjoutuu mahdollisuuksia. Löydä kohtaamiesi ihmisten salasiunaamisen jännittävä maailma. Siellä kaupan kassalla ajat autolla ja edessä joku törttöilee. Meillä on hyviä mahdollisuuksia rukoilla. Siunata, salasiunata. Eli tämän voi arinkin toteuttaa. Eli sellainenkin ystävä, joka miettii, että en mä uskalla suutani aukaista. Mutta sä voit mielessä rukoilla ja siunata. Ja on hienoa seurata, miten Herramme vastaa rukouksiin. Meitä kehoitetaan rukoilemaan kaikessa kestäväisyydessä. Voittoja ei aina tule heti, se on huomattu. Vaan meidän täytyy sitoutua taistelemaan. Meitä kehoitetaan rukoilemaan kaikkien pyhien, eli Jumalan lasten, kaikkien Jumalan lasten puolesta. Myös kirkon piirin, vapaaseurakunnan, metodistien, kaikkien pyhien puolesta. Missä sinun rukouselämäsi pääpaino on? Uskon, että kun me keskitymme taistelemaan toisten puolesta, niin meidän omatkin asiat järjestyvät parhain päin ajallaan. Haluatko sinä varustautua hengelliseen sodankäyntiin rukoilemalla ja siten saaden voittoja, koska meillä on rukouksia kuuleva ja niihin vastaava Jumala Jeesuksen ristintyön tähden? Tässä on perusta rukousvastauksiin.
se perusta on varma. Se ei horju. Ja jos vastauksesi oli kyllä, niin varaa jatkossa laatuaikaa rukouselämäsi hoitamiselle. Sitten jokaisen kristityn tulisi varustautua hengelliseen sodankäyntiin turvautumalla Jumalan voimaa. Efesolaiskirje 6 ja 10 sanottiin lopuksi, vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevässä voimassaan. Meitä kehoitetaan vahvistumaan hänen väkevyytensä voimassa, eli hänen voimassa, ei meidän omassa voimassa. Omassa voimassamme me emme tule kestämään hengellisissä taisteluissa. Meidän on syytä anoa voimaa häneltä, joka voi pitää meidät pystyssä taisteluissa. Olemme siis täysin riippuvaisia Herrasta ja hänen voimastaan. Ilman häntä me emme voita, emme selviydy. Ollaan helmassa, Herra helmassa kiinni. Psalmi 28 jae 7. Herra on voimani ja kilpeni. Häneen minun sydämeni turvasi ja minä sain avun. Siitä sydämeni riemuitsee ja laulullani häntä kiitän. Kun katselemme opetuslasten elämää ennen ja jälkeen helluntain, hehän saivat voiman korkeudesta helluntaina. Kyllä muuttui opetuslapset. Ennen oli niin pelokkaita ja lukittujen ovien takana. Ja sitten tämän jälkeen mennään sinne, mikä on pahin mehiläispesä. Jerusalemin temppeli rohkeasti julistamaan Kristusta. Valtavaa, millainen Jumalan voiman ilmestyminen tapahtui heidän elämässään. Kun tulin uskoon, niin Jumalan armosta sain täyttyä välittömästi Pyhällä Hengellä. Mutta tämä ei riitä. Tämä ei riitä. Haluan elää Pyhän Hengen täyteistä elämää päivittäin ja hetkittäin. Oletko sinä janoinen täyttymään Pyhällä Hengellä? Olet nyt kuullut Jumalan sanasta, miten kristityn tulisi varustautua hengelliseen sodankäyntiin. Toivon, että tiedostaisit varustautumisen tärkeyden ja eläisit turvallista elämää varustettuna joka hetki. Ei anneta sielun vihollisemme ja kaikenlaisten kiireiden sitoa itseämme, vaan pyritään voitolliseen elämään varustautumalla hengelliseen sodankäyntiin, tiedostamalla oikean vihollisen, pukeutumalla Jumalan koko taisteluvarustukseen, ymmärtämällä rukouksen merkityksen tässä varustautumisessa ja sodankäynnissä ja turvautumalla Jumalan voimaan. Aamen. Siunausta. On se, kuulkaa, valtavaa, kun saa olla voittajan puolella. Tällaisen voittajan. Ja jos joku ei vielä ole, niin muista, että usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Jatketaan tästä sitten laulaen yhdessä sieltä laulun aikapuolelta numero 33. Sen jälkeen käymme ehtoollisen viettoon. Ehtoollisen asettamissanat tulee lukemaan Simo-Pekka Puustelli. Leivän tulee siunaamaan Timo Juntunen ja viinin Perttu Matri. Ja sinä, joka YouTuben välityksellä oot tässä meidän väkevässä juhlassamme, niin voit varata tämän koskettavan laulun Veri Jeesuksen soidessa siellä taustalla, niin palan leipää ja vaikkapa tilkan mehua viinin asemesta ja sitten osallistua tähän meidän ehtoollishetkeemme. Mutta me lopetamme tämän videoinnin sitten tuohon siunne, kun leipä ja viini on siunattu, niin toivotan sinulle oikein runsasta Jumalan siunausta ja voimaa ja armoa. Muista, jos Jeesus on sinun Herrasi, niin olet voittajan puolella. Mutta nyt laulu 33 ja meidän soittajat ja laulajat, olkaa hyvä.
Käydään ehtoollisen viettoon ja luen täältä Matteuksen evankeliumista ehtoollisen asettamissanat. Heidän syödessään Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini. Sitten hän otti maljan, kiitti Jumalaa, antoi heille ja sanoi, juokaa tästä te kaikki. Tämä on minun vereni, liiton veri, joka vuodatetaan monien edestä syntien anteeksi antamiseksi. Minä sanon teille, tästä edes en juo viinipuun antia, ennen kuin sinä päivänä, jona juon sitä uutena teidän kanssanne Isäni valtakunnassa. Kiitos, rakas Jeesus, siitä, että me saamme tänä päivänä olla tässä tilanteessa, muistelemassa sinun uhriasi Golgatan keskimmäisellä ristillä. Jeesus, sinä annoit uhrin, että meillä elämä olisi. Kiitos Herra siitä, että sinä jokaista tähän uhriin osallistuvaa, sinun ruumiisi uhriin osallistuvaa, sinä Herra siunaat tänä päivänä. Itse sinä Jeesus rakas siunaat tämän leivän, joka on sinun ruumiisi uhrin muisto. Kiitos Jeesus siitä, että jokainen saa kokea terveyttä, uutta elämää, uudistusta, kaikkia sitä, jota sinä voit antaa osallistumalla Jeesus sinun kärsimykseesi. Kiitos Herra siitä, että me saamme tulla hengessämme, nähdä, että tulla sinun ristisi juurelle sinne Golgatalle ja nähdä siellä sinun murrettu ruumiisi. Kiitos, että se on tänä päivänä totta myöskin meidän elämässämme. Me saamme tulla sinun jälkiäsi. Kiitos Jeesus.
Kiitos Jeesus verestäsi, jolla maksoit mun velkani. Kahlehdista päästit sä mun tuhoni vaivan on tuomitu. Kiitos Jeesus siitä, että saamme olla tässä pyhässä hetkessä. Kiitos, että sinä vuodatit pyhän veresi meidän kaikkien tähden, Herra. Me saamme olla vapaat sitä kautta, että sinä teit tämän suuren työn koko ihmiskunnan puolesta. Siunaa tämä viini, jota tulemme nyt nauttimaan. Kiitos verestäsi, Jeesus. Kiitos minun pelasti. Kiitos rakkaus. Siitä